No niin, morjesta kaikille. Ja otetaan tässä taas tää perinteeksi tullut kilomakaron, tää niinku kommenttivideo nyt tällä kertaa tuohon kilomakaronia videoon. Katsellaan kommentit. Niin laittakahan jatkossakin näitä kommentteja, niin nyt on ihan mukavasti lueskella ja käydä läpi. Pitemmittä puhetta aloitetaan tuosta Hannes Luotolan kommentista. Hannes on kyllä, se on kyllä tosi fani, true fan. Elikkä tosi tuuletin. Sanotaan näin. Mut kiitos Hannekselle taas kommentista. Aika vaatimaton suoritus. Olisin odottanut edes jonkinlaista kiimaa ja tahdonvoimaa tuohon suorittamiseen, mutta nyt meni ihan maisteluksi koko touhu. No näinhän se vähän meni, että osan tuot puolet vielä pitänyt raapasta aikaa pois. Semmosta. Sitten Skydiver, 83 Skydiver. Hyvä video ja kiva nähdä, että mies on hyvällä päällä. Kiva seurata näitä videoita. Kiitos paljon. Nämä on mukavia palautteita ja tietysti kaikki palautet otetaan vastaan. Eihän siinä mitään. Ja Indio. Nyt oli kova. Siellä Nigidio ressaa. Tuolla vauhdilla kohta Jessekin. No näin se oli vähän tarkoituskin. Kiusata vähän poikia. Eihän mä muuhun pysty, kun vähän tekee kiusaa, mutta no pystyn. Reenit on kovassa käynnissä ja katsotaan sitten kesällä kisossa, että miten on käynyt. No niin, ja sitten Oskari Niemi. Hieno suoritus taas. Kiitoksia Oskari. Jarjan Friends. Hyvä Janne. Sehän meni jo hyvällä vauhdilla. Joko se rupeaa olemaan kapasiteetit kohdillaan kisoihin? No joo, kyllä nyt rupeisi olemaan ihan ok kapasiteetti. Että kyllä voisi jo lähteä näitä ruokahaasteita, mitä Nikiti on tehnyt, niin tekemään perässä. Niin pikkuhiljaa, kunhan saa aikaa järjestymään. Kepa 666. Hyvä Janne, loistava video. No joo, tommonen äkkiä räkästy video. Tuli vaan mieleen, kun keitin tuossa makaronin iltapalasta. Tästähän voisi tehdä video, että kokeillaan kuinka mulla meni. Kiitoksia vaan taas. Ja Marko Kemppainen. Jätä seuraavaksi toi turha musiikki pois. No joo. Toiset tykkää, toiset ei. Dr. Pepper USA. Joo. Kato kuinka nopeasti syöt 2 litraa vettä normaalilla lusikalla. Kiitos kommentista. Jeepu 991. Aika kova. Kiitoksia. Ja Mr. Juki. Hyvin meni makaryllit. Kiitos Juki. Kyllä ne ihan ok meni. Heikki Tiri. Hyvä. No hyvä Heikki. Kiitos kommentista. Risi Liukkonen. On todella kiva katsella sun videota. Voi kiitos. Kerkeis tässä joskus vaan liveäkin pitää, niin tulkaa sit seuraa liveäkin. Laittakaa ne ilmoitukset päälle, niin tiedätte sitten kun tulee liveä ja videoita. Mikellä muodotte eläinrääkkäystä. Toope tykkää aina olla tuossa vieressä nälissä. Se on niin sen näköisenä, että minulla ei ole ikinä mitään ruokaa. Kiitos kommentista. Ja Toni Korpela. Kyllä ton jälkeen jaksaa nukkua. Sullahan on kannustaja aina paikalla, Toope. Kyllä. Jos kyttäämässä, jos vaikka jotain sattuisi tipahtamaan. Kyllä. Ja aika usein jotain tipahtaakin pientä, niin se saa sitten. Vähän nuhaa on. Siksi vähän niiskuttelee tässä. Ja sapuska nurkkaa. Hyvä Janne, ei ne makaroni kauan ehtinyt pellillä kylmentyä. No ei ne kyllä ehtinyt ja ihan mukava oli syödä. Tosin nyt jos vähän pikkasen saa selittää, niin jos se olisi ollut semmosessa kupissa, joka vie niinku pohjaan päin, niin sitten olisi ollut ehkä nopeampi syödä, mutta ken tietää. Tuossa meni vähän kaapimiseksi, mutta eihän näitä kannata selitellä. Ei ollut vaatimaton. Itse olisin täynnä jo 2 kauhallisesta. Joo, no niin. No, onhan tätä pötsiä pikkusen laajennettu, niin kyllähän sinne tommonen kilo aina mahtuu. Toisaalta tuo toinenkin kilo mennyt ihan samaa vauhtia varmasti. Mutta joo. Ja siihen vastaa kappa jatkaa YouTube-tili. Kyllä tuo oli minun mielestä aika kilpailuhenkistä.
Olihan se vähän kilpailuhenkistä. Kiitos. Se oli vastannut tuohon Ossi Keenäsen kommenttiin tää kappajat. Mutta joo, ei mitään. Tämmöisiä kommentteja oli tällä kertaa. Ja ihan mukavasti oli taas kommentoitu. Ja kommentoikaa jatkossakin. Yritän tuupata sen videon lauantaisin, mutta sitten kun minulle sopii, niin silloin tulee video. Elikkä ei ole taaskaan edelleenkään mitään aikataulua. Nyt on vaan sattunut tulemaan viikon välein, mutta älkää oppiko aina, että tulee välttämättä viikon välein. Se ei ole se aikataulu mulla enää silleen, kun vuosi sitten kävi niin kuin kävi, niin aikataulut on poistettu. Mutta joo, tämmönen nopea video taas, eihän näissä kommentteissa kauaa mene. Ja sitten ottakaa tämä Mr. Jugin kanava tilaukseen, koska Mr. Jugilta tulee aina näitä tubettaja-esittelyitä, niin jossain kohtaa siellä varmaan esitellään meikäläistäkin, koska mulle tuli sieltä kysymyksiä. Haha! Mutta joo, ei mitään. Kanavia tilaukseen ja minun kanavaa tilaukseen ja on siellä se jäsen-nappi, siinä on muutama jäsenkin liittynyt kanavalle, niin tervetuloa jäseneksi kanavalle. Pienellä kuukausisijoituksella pääsee jäseneksi. Niin. Sitten kun tulee tarpeeksi jäseniä, niin keksitään jotain kivaa yhdessä. Eipä siinä muuta kuin mukavat päivän illan jatkot. No illan jatkot, kun tää tulee illalla. Meitsi lähtee taas kohta töihin yövuoroon. Moi moi kaikille. Ootte mukavia.